Maailman varallisuus on kasvanut huimasti viime vuosikymmeninä, mutta keskittynyt yhä harvemmille valtioille, yrityksille ja ihmisille. Maailman rikkain prosentti omistaa yli 2 kertaa enemmän kuin lähes 90% maailman väestöstä. Ja 22 rikkainta miestä enemmän kuin kaikki afrikkalaiset naiset. Samalla joka 10. maailman ihmisistä elää äärimmäisessä köyhyydessä. Miten voimme puuttua tähän eriarvoisuuteen? No ainakin kehitysyhteistyöllä. Sen avulla parannetaan köyhimpien ihmisten elämää ja vauraimmat valtiot kantavat globaalia vastuutaan. Kehitysyhteistyöllä esimerkiksi koulutetaan opettajia perus- ja ammatillisiin oppilaitoksiin, annetaan eväät nuorille naisille oman yrityksen perustamiseen, tuetaan kehittyvien maiden verohallintoa keräämään veroja tehokkaammin. Noin 80% suomalaisista kannattaa kehitysyhteistyötä. 2/3 haluaisi lisätä rahoitusta ja toivoo, että köyhyyden poistaminen olisi myös yksi EU:n prioriteeteista. Suomi on kuitenkin kaukana lupauksestaan käyttää kehitysyhteistyöhön 0,7% bruttokansantulosta kansainvälisten sitoumusten mukaisesti. Olemme ainoa Pohjoismaa, joka ei yllä lukuun. EU ja sen jäsenmaat, kuten Suomi, rahoittavat kehitysyhteistyötä 75 miljardilla vuodessa, mikä on yli puolet koko maailman kehitysyhteistyöstä. 14 miljardia tästä jakaa Euroopan komissio ja loput jäsenmaat itse. Luku kuulostaa isolta, mutta on kuitenkin alle 0,5% koko EU:n bruttokansantulosta. Enemmän rahaa käytetään esimerkiksi vaatteisiin, joita eurooppalaiset ostavat 400 miljardilla eurolla vuodessa. On arvioitu, että äärimmäinen köyhyys voitaisiin poistaa maailmasta, jos rikkaat maat pitäisivät kiinni 0,7% sitoumuksestaan. Jos Suomi toimisi näin, voisi Suomen ja suomalaisten järjestöjen tuella luoda muun muassa yli 50 000 työpaikkaa naisille, 20 000 nykyistä enemmän. 2,5 miljoonaa naista saisi ehkäisyn, yli 1 miljoona nykyistä enemmän. 1,1 miljoonaa lasta saisi koulunsa vessoja ja vesipisteitä, 424 000 nykyistä enemmän. Ja mitä saisimmekaan aikaan, jos kaikki maailman rikkaimmat valtiot pitäisivät kiinni lupauksistaan? Siksi tarvitsemme kehitysyhteistyötä.